Moi. Elikkä siis Annie haastoi mut tähän hommaan. Elikkä siis tämän videon aihe on kauneuden kuoleman synnit. Ja tässä on siis todellakin lueteltu kaikki noin synnit ja sit ne on vaan muunneltu tohon kauneustuotteisiin tai vastaaviin asioihin liittyviksi. Joten ylpeys. Mikä kauneustuote saa sinut tuntemaan erityisen kauniiksi? No se olisi varmaan ehkä meikkivoide, koska niin kuin mun mielestä mun iho on tosi, siis mulle itselleni semmonen asia, missä mä niin kuin on tosi tarkka. Eli mua häiritsee, jos se on yhtään laikukas ja epätasainen ja semmonen. Mut sit toisaalta mun kulmakarvat ja mun ripset on ehkä maailman vaaleimmat ikinä. Joten se voisi olla myöskin, että niin kuin nää tekoripset on semmoinen asia, mistä mä tykkään niin kuin tosi paljon ja ne saa niin kuin tuntee silleen ekstra nätiksi, kun mä pistän ne. Kateus. Mitä ulkoista piirrettä, jota et itse omaa kadehdit kaikkein eniten? Toisaalta mä haluaisin ehkä isommat huulet. Ei silleen, että mulla olisi jotenkin huonon kokoiset huulet, mutta mun mielestä olisi jotenkin tosi siistiä, että olisi tosi isot huulet. Mutta en mä nyt halua niitä sen vertaa, että mä oikeasti menisin niinku mihinkään kauneusleikkauksiin. Mulla on pari asiaa, niin kuin varmaan kaikilla naisilla. Toki mä haluaisin olla yleisesti tosi hyvän näköinen, niin kuin siis kropallisesti. Olisi tosi siistiä olla fit, mutta se on niin pitkä prosessi. Myös semmonen asia, mä haluaisin, että mulla olisi pienemmät rinnat. Mä haluaisin, että ne ei olisi tämmöset säkit, vaan mä haluaisin, että ne olisi pienet ja semmoset hyvän kokoiset, mikä ei peittäisi mun vartalon muotoa ja saisi mua näyttää isommalta kuin mitä mä oikeasti olen. Koska se on tosi rassavaa välillä käyttää urheilurinsikoita normivaatteiden alla, että näytät siltä, minkä painoinen sä oikeasti olet, eikä niin kuin kaksi kertaa isommalta. Viha. Mitä kauneustuotetta vihaat eniten? Tää on mulle itse asiassa yllättävän helppo tää, että mitä mä vihaan, koska niinku, mä oon vasta niinku käsittänyt tän asian tälleen niinku lähiaikoina. Mä vihaan eniten irtopuuteria. Siis vaikka kuinka hyödyllinen ja kätevä ja paras vaihtoehto se on niinku meikkaamiseen, mutta jumalisten mä vihaan käyttää tätä. Tää on joka puolella, se on käsissä, se on vaatteissa, se on kaikessa paikassa, missä sen ei kuuluisi olla, vaikka sä otat sitä kuinka varovasti. Mä vihaan avata näitä purkkeja, mä vihaan sulkea näitä purkkeja, mä vihaan käyttää niitä, koska ne tulee aina liikaa, vaikka kuinka oot varovainen. Mä niinkun se vihan määrä tätä puuteria kohtaan on aivan uskomaton, mutta sit siitä on pakko käyttää, koska iho näyttää parhaimmalta nestemäisen meikkivoiteen kanssa, kun käyttää näitä. Laiskuus. Minkä tuotteen kautta kauneusrutiinin jätät useimmiten käyttämättä kautta tekemättä laiskuuden takia? No tääkin on vähän kaksipiipponen juttu mulla. Eli siis rasvaamisen mä oon nyt opetellut tässä lähiaikoina. Tosi niin kuin yrittänyt skarvata siitä, että mä rasvoin mun naaman päivin illoin ja on päivävoide ja yövoide. Silmänympärysvoide en omista tällä hetkellä. Se olisi tosi tärkeää, mutta en omista tällä hetkellä, joten se on ehkä semmonen, mitä mä niin kuin välttelen. Ja toinen asia on, näitä on oikeastaan pari välillä, ja omat siveltimet, mitä mä käytän omaan naamaan, niin ne niin kuin jää pesemättä, koska mä käytän niitä omaa naamani. Ja mä en myöskään käy kosmetologilla. Mä en hoida mun ihooni muuta kuin kuorin ja käytän joskus naamioon, joten siis se on vähän retuperällä, vaikka olikin kosmetologi, että suutarin lapsilla ei ole kenkiä ja niin edespäin. Ahneus. Mikä on kallein kauneustuote, jonka omistat? Entä halvin? Mä en tiedä, lasketaanko siveltimet kauneustuotteiksi, mutta niin kuin niitä mulla on ja nehän maksaa, niin kuin, mitä mä viimeksi maksoin, 90-80 noin sivellin sarja, minkä mä ostin juuri koulua varten. Joten se on varmaan oikeasti niin kuin mun niin kuin kallein kauneustuote ikinä. Mutta sitten jos mennään niin kuin näihin yksittäisiin tuotteisiin, niin nämä asiat on ehkä kalleimmia. Mä en ole ikinä maksanut huulikunnasta niin paljon kuin maksoin tästä. Eli tää on Yves Saint Laurent, mikä ikinä onkaan, niin Rouge Voluptia numero 1. Niin tää on, ja tää on vielä maanantai kappale mulla. Noin. Niin
Tää on tämän värinen huulipuna. Tää on ehkä kalleinta, mitä mulla on. Ja sitten Yves Saint Laurent. Ja tää on semmonen, mä en tiedä mikä tää huulilakka, huulikil. Mutta tota, tää on aivan uskomattoman ihanan värinen. Tää on semmonen tumman punertava, mikä tossa on. Ja tää on tosi hyvä rajauksen päälle, mutta tänkin mä ostin Alesta, joten mä en tiedä, lasketaanko tää. Mut alkuperäinen hinta näillä on molemmilla tosi kallis. Tämä ostin ihan normihintasena, mutta tämä ostin Alesta. Mutta niinku tää, nää on periaatteessa kalleimmat asiat, mitä mä omistan. Niin. Varmaankin nuo kaikki NYX-jutut on periaatteessa halvempia, mitä mulla on. Halvimpia, mutta niin kun, sit kun ne postittaa Suomeen, niin sit ne ei ole enää kauhean halpoja. Mutta niin kun, muuten ne olisi tosi halpoja, jos ajatellaan niin kun hinnaltaansa, miten niitä myydään ilman postituksia. Niin ne olisi varmaan ehkä halvimmat. Mulla on myös joku Wet n Wildin paletti. En tiedä. En mä oikein ole pitänyt lukua siitä, että tää on tosi halpa ja mä omistan tän. Tätä on tosi kallis ja mä omistan ne. Ylen syönti. Onko sinulla useampi kappale jotain tiettyä kauneustuotetta? Mä en ihan ymmärtänyt tätä kysymystä sillä tavalla, että pitäisikö tässä nyt sitten niinku ajatella, että mulla on yhtä samaa sävyä, yhtä samaa tuotetta, monta. Vai onko tähän niinku, että mulla on vaan ylipäätänsä samalta merkiltä jotain tuotetta eri sävyissä monta. Vai onko tää kaikkea ihan eri merkiltä, mutta niinku sama käyttötarkoitus tuotteella. Joten periaatteessa näähän on semmosia, mitä mulla on eniten. Ja nämä on kaikki Mäkin huulipunia, mutta nämä on kaikki eri sävyisiä. Joten mä en tiedä, lasketaanko sitä. Että mä ostan periaatteessa niinku samaa tuotetta, mutta vaan eri sävyissä. Kertokaa mulle, kun ei tässä ollut mitään ohjeita. Mutta tässä on minun kolme ihanaa Mäkin huulipunaa. Ruby Woo, Pure Zen ja Rebel. Mutta sitten toinen asia, mitä mulla on tosi paljon, on kuultotuotteita. Mä en edes tajunnut niitä, kun sit tos pari päivää vasta sit, kun mä rupesin miettiin näitä tämmösiä, mitkä sää poskipäät. Kuultamaan mä en edes uskalla sanoa, onko tässä oikeesti ne kaikki. Ainakin yksi mä tiedän, että se on jossain huitsin nevadas, voi olla, että mä oon heittänyt sen roskiinkin jo. Mutta siis näitä kuultotuotteita. Tässä on kaikki mun kuultotuotteeni. Hupsista. Miten näitä on kerääntynyt näin paljon? Mutta siis niinku, mulla on Body Shopin Shimmer Waves. Kuultotuote, missä on hieman poskipunaa. 02. Sitten mulla on Maybellinin, L'Oreal Paris, Harmonie Brune 202, eli tää on se brunettien versio tästä. Tää on tosi vanha, mutta tää niinku kestää ikuisuuden. Tääkin on kuultotuote. Mutta tässä on myös aurinkopuuteri periaatteessa samassa. Sit mulla Mäkin Mineralized Skin Finish sävyssä Lightscapade. Tääkin on ihan pakko hankkia, koska niin pakko hankkia. Niin kuulto. Puuterimainen. Sitten mulla on voidemainen Mäkin Luster Drops, mikä on ehkä enemmän ruskeammalle iholle, mutta on kuitenkin niin nestemäinen tuote, kuultotuote, Sun Rush sävyssä. Ja sitten yksi kans minun uusimmista, niin on tämä What's Up Benefitiltä, minkä mä tilasin ihan sieltä Look Fantasticilta. Niin tää on tämmönen voidemainen tikku, mitä mä käytän tosi usein. Ja tää on tämmönen järkyttävän ihana, mutta olisi tuossa kaksi muutakin, mikä on ihan sama asia, mutta tää nyt vaan on voidemainen ja eri merkiltä, että himo. Jos sinulla olisi rahaa ostaa mikä kauneustuote tahansa, minkä ostaisit? Ja mä en oo ikinä edes miettinyt tätä niin kuin, jotain yhtä tiettyä asiaa, minkä mä ostaisin, jos mulla olisi kaikki maailman rahat. Totta kai mä ostaisin miljoona eri palettia. Mä ostaisin Urban Decay Naked 2 tai ylipäätänsä minkä tahansa Urban Decay paletin, koska niillä on niin sikana niitä. Ja Too Facedin paletteja mä haluaisin ostaa vaikka kuinka paljon ja mitäs muuta niitä on, mitä mä haluaisin. Myöskin Diorin paletit. Mä oon saanut hipeltää niitä Mansulla, koska Mansulla on parit niitä. Niin niitäkin mä haluaisin ostaa, mutta mulla ei yksinkertaisesti ole varaa ja mä en vaan
pysty antaa itselleni lupaa ostaa niitä, vaikka mulla olisikin varaa, niin mä en vaan jotenkin, mulla on muutakin mihin pistää rahaa kuin noita. Ja kaikki Mäkin tuotteet, ihan sama mitä. Mä voisin niin kun, periaatteessa kaikki Mäkiltä, jos mulla olisi rahaa niin paljon kuin vaan sielu sietää, niin mä ostaisin ihan varmasti kaikki Mäkin tuotteet, mitä löytyy. Nyt välttämättä ihan kaikkiin, mutta suurin piirtein. Niin, en mä voi päättää vaan, että minkä mä ostaisin, jos mulla olisi niin paljon rahaa. Mutta ainakin ne mä ostaisin. Joo. Yes. Mutta sellaiset olisi sitten nämä. Eikä ne oli. Kauneuden kuoleman synnit. Ja joo. Onko teillä mitään samoja? Mutta kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavassa videossa. Moi moi ja mun jalat puutuu.